Ei osunut. Ei osunut. Tuohon. Ai. Ai niin. Ei se oli just silloin. Ei se oli just silloin, kun mä en ollut kotona. Niin, kaikki tapahtuu aina silloin. Ei tapahtuu. Mä en naura. Vasemmalla vai oikein? Se oli jotenkin huvittava. Mikä se on? Mä ajattelin, se ei vitsi jotakin. Niin, niin, niin. Se makas se maassa, kun ne tuli. Se oli pahemmin ollut oikein huomioon. Sitten ne kantamisen. Se niin. Se on joku opetuksen ja se ei se jäi siihen. Mä muistan kun toi palo. Opetus pizzaa ja mennään kotiin. Mä hoidan. Nyt saat valita. Ihan nyt saat valita. Mä hoidan. Mennä kattoo se. Sit menee kelekki pian. Sit menee. Ei kun huomenna kato tilata niin. Ei sit ei jos huomenna sitä fiilistä. Ei. Ei. Sä vaan niinku yritän niinku. Olis kiva, kun me ikinä käytetään. Mutta se pitää sellanen hieno aurinkoinen päivä. No ei kyllä. Vaikka tänäänkin on kiva päivä, mutta parempi ilma. Tohon ei kyllä kerkeä. Mikä? Ei tos ole mitään sutta. Minkä muka soun sä näin sen? Niin, mä oon 2019. Tois kevää istuja aloittaa. Kumpula on kutomaan siellä oikealla puolella. Kumpula on kutomaan. Mennäänkö kutoa heti? Koulu tossa ei ole, mene ylös. Niin, olisiko se ollut koulu tuossa ajoin, että joku yritti mennä sisään? Ei. Okei. Että se muistaa sen. Mäkin muistelen. Moi. Niin. Mä tein heti sen lavan. Joo. Onkohan nää pensaat kuollut? En mä muista. Oli se mun mielestä. Lähti joo, tossa on toi polku näkyy. Vähän heijämpää. Palaan niinku siellä. Mä muistan, kun mä olin pieneen, mä mentiin mummalle, niin tai ainakin käveltiin se ohi, mikä on tuolla päin, mikä on tommonen neliö. Niin. Eikö se ole taas tänne vasemmalle? Niin, siinä oli orava sen päällä, mä muistan. Mä en tiedä, muistit sä. Mä oon ihan varma, että tähän rakennetaan talo. Tähän tulee talo. Ihan sata varmasti. Tuki. Tänne päin. Ush.
Onks tää semmoista? Mä en haluaisi väittää, mutta eikö usko toi kallio? On toi kallio vaan. Meitä tässäkin oli paljon puutaloja silloin. Jostain syystä nekin vedettiin. Tähän ei rakennettu uudestaan, mutta tähän niinku... Ne vaan vedettiin pois. Ei oo kuulemma täällä. Samalla tavalla. Ota, anna. Ota, mä. Noniin, mene kauemmas. No. Tossa on kaatunut kuusi. Joku tää polku on tämmönen pelän reunan päällä. Jännä. Ehkä tässä on ollut taloja just tässä. Tai tää on joku ollut polku siihen. Missä? Kallio. Ehkä. Onko tää omenapuu? Se oli ihan kunnon tie, mitä mä kävelin. Oli. Tässä vasemmalla. Joku se on tärkeä tie. No se katsotaan kotona sitten. Hei, kato. Ei, mene. Tässä on aika. Kivikkoista. Kato, mä oon tekemään kaikki. Melkein pari on jäljellä. Nyt aiku herkuttelemaan. Hei, tää on mistä. Tässä on varmaan ollut niissä. Kato, tuota sotaraumia. Mä niin on varmaan. Kato, nää. Nää on kiven. En tiedä. Se on tää osuus vaan. Kyllä tää kohta kato. Nyt tää alkaa vähän paranee tätä. Ota kuvaa siitä ihanasta polusta. Nyt tää on varttia. Tää sieltä. Tää on niinku sinne kautta. Täällä on nähtäkää mennä yksi. Niin. Tossakin. Ei niin paljon, tuli tosi yksi jäljellä. Mä näin jo, tässä on toinen. Kolmas, neljäs. Mäntymetsä. Okei, tässä alkaa vähän parempi tie.
Oho, tuu katto. Omena. Wow. Omena, mulla oli pienenä tommonen, toi kuin ennen. Oliks mun korvakoru vai? Vittu kun toi on tutun näköinen. Mummo on se jostain tuo yliluonnollinen ilmiö. Otetaaks? Täällä on joku tarkoitus. Mä kuvan sen. Noin. Pintainen on. Otaks mä taskuun? Laita sitä se taskuun. Olisiko tässä sama suun? Mä ajattelin mun maassa jotenkin henkimaailman kautta toimittaa. On täällä ihmisiä. Voi alkaa tää pystyttää. Joo. Niitähän tää täällä ei niin paitsi me. Ja marjastajat, ja marjastajat, ei saa unohtaa marjastajia. Kyllä. Nyt tulee vaikeiden valinta. Vasen vai oikein? No vasen. Nimellä taas niitä hirveä, mä oon varmaan lentänyt näihin kyliin. Oi, sos. Ihan on roskeksen tuoksu tässä. Kato, me ollaan tässä. Siitä voi taas suoraan kävellä kotiin. Vai mikä on sun idea? Tässä on tosi Intiapuisto. Oh joo! Tuleeks ikallinen mieleen? Mitäs päästä? Toikin onneksi se kiikku on siellä. Siitä saatiin hyvä kuva, superkuva. Niin se kuva joo. Todella. Aini, kun mä mietin just, että tästä ei pääse suoraan. Kyllä tästä pääsee, kun ei liikennä tuota. Joo. Tossahan toi on tossa. Ah, hei, kato. No. Oota, kivikengas. Niin. Värinen, metallin värinen puoli. Hei, kato, onko sulla uusia pensaita, joka on istuttu? Tää on täyttänyt ilmaa, sitä ei oo enää. Huomaat sä? Kato, äiti ite. Tänne kakee. No mä muistan sua tässä. Mä tykkään, että tässä on tää uusi puu. Joo, se on hyvin mahdollista, että kasvaa sen. Se oli ihan kiva. Teemu oli usein siellä. Säkin kerran. Muistan joo. Kerran oot siellä ollu. Ota pyörä, pysä. Kato, ne on ottanut ne pienet norsut tuot pois. Aa, no ne puut. Ehkä. Tai sieltä. Tai sit mä muistan paikan väärin, niin kun sen muistut alta. Se on kun on kiipeä pipuja. Ai niin. Toi on hyvä toi katos kyllä. Harmi, siinä on ne pensaat tuli. Muista kun me käveltiin tänne ennen. Nää kivet oli jo maalattu oli silloin. Kato nää vanhat lelut. Mikä toi ihme, että on laatu tossa nurmalla? Mennäänkö liukumäkeä? Vois oikeesti. Mut mursupuhteja. Keinen. Mut tosta läpi. Oota hetki. Mä muistan, nää oli.
näitä on vähän leikkeltä, mutta nää on kasvanut takas. Avuu kun toi labyrintti. Ja sit tässä on tää. Tää. No en mä nyt tonne viitti, siis ryömimäänkään mennä. Ei mä kyllä mahu. Mä silloin kerran kokeilen, mä en mahtu. Mennään tonne keinojen luokkavalle. Ai niin, tää mä muistan. Tää oli paljon isompi silloin mun mielestä. Niin, kun on pienempi, niin se oli. Mm. Tässä syö, tultiin tähän jo. Mä muistan jo, oli joku pillimä vai tämmönen. Sen tyyppinen. Ai vittu, ihana istu. Haluatko mennä keino? Ai joo. Voi otettiin aina muovit pussia. Ja voi leivät. Voi leivät. Varmaan ärkis katoa, että joku jäätelö taas matkalla. Kiva päiväkävely. Käpyi. Mitä? Ui, sieltä tulee sikana. Joo, tietenkin mulla siinä ei oo. Niin hyvä, kun voi viikon kerää tai viikon loppuna paljon huutukseen, niin sieltä tulee se vierralla. Kuulitko? Joo. Me ei tarvi joka päivä niitä niinku kesällä. Se oli rasittavaa, että nyt on kerätty. Se voi viikollakin myydä jotain, mutta sinne. Tämä on joku pieni vesipuri tuli. Kato, tuolla on tuo remondi. Mä en ole unohtaa. Onks tää vittu tauo? Se meni itse. Mä taisin tipan ehkä kädelle saada, en oo varma. Kato ylös. Ei joskaan, katoankin joo. Mä veikkaan siihen reunamia voi ehkä muutamalla piilossa. Kato usa soitti. Mielenkiintoista nähdä 20 vuoden päästä tää puu. Ja tää alue tässä. Tulee vettä, vaan vettä kerätään kotiin. Olisi kiva jäädä kunnon sateeseen.